asia. Pörö paikka. Oh, bogi. Pitkä. Joo. No joo. Voi mä ottaa uudestaan. Ei tar. Ei nyt ihan mennyt tuosta Strömsäistä. Mihin sun meni? Wow. Tää. Joo. Juu. Asuri. Boo. Nyt voi pöröjä päästä. Mä kuvittelin, että sais mennä. Niin, niin, niin.
Helppo. Aina. Ottikohan se katrongit väylä? No, sieltä se löytyy. Tavoitellaan. Vähän liikaa tuonne. Kasi. Onko se ihan suora? Se on hyvä, kun se meni suoraan. Vähän vaikea alamäkeä. Joo, vasurilla. Sehän tässä on hyvä. Ihan törkeä.
tarpeeksi lähellä. Ja jää. Ei yhtään vikaa. Joo, se ihan jees. Allapeli. Joo. Suuri putti ja laitteeksi. Buu! Sitten puuttuu se snapimukko. Joo. Ja me Kiekkojärveen. Vähän se on safety. Laula 40.
Yes. Tulet maaseen. No voihan. Hei, löysä paska. Viis kautta on viis. Ei nyt ihan mennä. Nelosta hakee. Onneks ei osunut puihin. Thank you.
On se varmaan pinhai. Se oli hyvä. Oliko 5/5? Oli 5/5. Oli vähän korkeampi. Oliko 2/2? 3/3. Tästä oli. Yes. Shit. Vää oli Hitchcockia tossakin. Juu. Ihan kauhean. On se yli 5 mun mielestä. Ei. Ups. Se oli ihan hyvä.
neljä tai ja nyt pysähti. Joo. Mutta jää. Sataviisikymmentä ja par kolme. Joo. Pieni takatuu. Ei tonne. Ei oo obet. Joo. Vähän tässä on heinät korkeammat tähän hain. Thank you.
Vedä vittu sinne mutkaa vaan. Loukkaruut. Oho. Bogi. Apua. Mikä mulla lähtee? Paari. Paari putti. Hivottelee. Eli poki. Poki ajaa hyvä tälle väärälle. Näin on. Jos tää menee. Toki. Jos tuli tänne vastaan. Ei se haittaa. Pääsekö tanssiin vetää kohta? Ei se mene. Honoretta oli tarjolla. Joo. Se on ihan hyvällä paikalla. Ei ole helppo. No, nyt lähti niitä pitää.
Jaksaa, jaksaa, painaa, painaa. Nelosta. Joo. Pölyä. Joo. Jos nyt ikana vielä väylällä. Ei. Jeepo. Jatka outdrivas mut. Ore rolleri. Rolleri. Joo. Se on siellä. Se on väylä. Kymmenen metriä. Se oli hyvä. Ehkä 75 metriä vielä jäljellä. Mat.
tosta. Vitonen vaan. Vitonen. Väärä kolo. Muuten. Wow. Wow. No, viides paari kuitenkin. Jee. Joo, puttaa vaan loppuun. Viisi kautta on viisi.